ensimmäinen päivä tai toinen päivä, miten nyt haluaa ottaa Suomen paskin parkouraa ja edit. Me ollaan nyt vittu katsottu koko aamu näitä materiaaleja. Niitä on paljon eikä niissä ole mitään järkeä eikä ne mene mitenkään yhteen ja nyt avataan ensimmäinen Edit ES. Ja tän voimin jaksetaan vielä kaksinkertaisesti sama aika mitä nyt ollaan keitetty tähän. Että voidaan katsoa noita klippejä ja sitten mietitään, että mitäköhän niillä voisi tehdä. Ja tehdään taktinen vaihto. Sä saat ottaa ensimmäisen huikan siitä. Ja siis edit lippis pitää olla. Edit lats. Edit lippis pitää olla. Jonne käppi ja Jonne juoma. Okei, eli 53 klippiä 54. 54 on kesken. Pidettiin tauko, koska Jesse meni paskalle, niin mä pääsin Facebookiin hetkeksi. Täällä on vähän niinku analyysiä näistä klipeistä. Täällä on tosiaan 53 käyty kokonaan läpi ja 54 on kesken. Ja paljon on jäljellä. Niin, täällä on paljon asiaa, mutta saako niistä paljon irti? Tänään syödään ehkä nuudeleita. No se on mahdollista, ei mulla ole vittu muuta täällä kämpässä. Joo. Kyllä. Lippu korkealla ja kohti voitto. Näin. Se on tyhjä. Sieraimesta tulee tommonen flare. Nyt se tulee, hei vittu! Nyt sulle tulee suusta tommonen valokyrpä. Päätä vähän alemmas. No nyt avaa suu. Ei noin iso. Nyt vähän päätä ylemmäs. Nyt siinä! Noin! Nyt se on täydellinen. Tää on niin käyttöistä. Edittieväät. Piimakakkoa ja ES. En muuten suosittele tätä mihinkään videokuvaukseen. Paska mikki, paska kuva. Toi Canoni oli 200... Burn! 250 vai 240. Kaikki ton Nikonin kamat on ollut jotain 3 tonnia. Hyvä valokuvaukseen, mutta jos tuossa on se video-ominaisuus, niin se on niinku ihan paskaa. Ostakaa tää mieluummin. Tämä karri tästä. Se on mediaopiskelija. Ei vittu. Valtiolla olisi varma suunnitelma varat huijos ilman etten on laskuun vuosia avannut. Ruokatauko. Kyllä. Erittäin mankkaan näköistä makaronilaatikkoa, jossa on soijakastiketta vähän ja barbadoskastiketta. Erittäin gourmet ja ravitseva. Ja mitä sulla on siinä? Pelkkiä nuudeleita. Sekin on ihan hyvä. Tosiaan tässä Tekken tauko menossa. Saatana horro, mä vedän sua turpaa. Noniin, näin. Ja sit tosta vähän vielä lisää. Näin, no ei, no niin sä voitit. Täällä on hienot tissianimaatiot. En minä ehdi kattoo tissejä tässä. Se on vakavaa. Rosalle terveisiä. Me pelataan täällä Tekkeniä silloin kun sä oot Helsingissä jossain krapulas kuitenkin. Vittu aina pitää lyö saatana. Noniin. Perkele! Hyvä! Pitää palata napihakkausta nyt. Jep. Kato nyt heilattaa. Blom. No on kyllä aika hieno. Mitä paskaa. Mene keittiöön. Mene keittiöön. Ei vittu sä oottais lähtenyt niin ladat. Överpoveren homohuora! Ei! Vanha kunno. Ai! Tuo oli aika pateetti. Perkeleen horo! Ei. Sotaan David Attenborough sillä, että voit sä vetää meidän voiceover. Niin se vois. Voit sä vois. Meillä on paljon budjettia. On meillä On meillä uusi kamerajalka, mitä me edes käytetty tässä niin. koko vitun projekti. Voidaan käyttää vielä. Niin, no niin. Silloin tehdään eeppisiä ajoja. Ja villimatskuja. Kyllä. Ja mulla on sillä takana Jessen vyö. Siihen tulee jotain. Tehdään taidetta. Siellä on jotain. Wow.